Moi! Kattokaa mitä mun hiuksille on tapahtunut. Eli siis mä kävin eilen parturissa. Ja mä leikkasin nimittäin tällaisen tukan. Ja toi heitti mua jollain paskalla. Niinku taaskin. Niin. Joo, että eilen kävin parturissa ja niin, ja mä oon vähän ollut tässä kipeänä, ollut kuumetta vähän sen, ja muutenkin ollut vähän kurkku kipeä, pää ollut kipeä. Eilen oli 38 astetta kuumetta. Et vois lopettaa. Joo, niin ei sitten oikein kovin muuta, että huomenna varmaan tulee lisää blogia tai jotain, että niin. Mitä vitusta sä tämmösiä taikoo? Joo. Ei tässä vlogissa sitten muuta, että huomenna varmaan tulee lisää blogia, että se on moi!